Tervetuloa minun keittiöön. Ensimmäisessä jaksossa valmistetaan napolilaista pizzaa. Pizzojen maailmassa on valtava määrä tyylejä, on erilaisia, varmasti yhtä monta kuin meitä kokkejakin. Mutta napolilainen pizza erottuu kaikista pizzoista sillä, että raaka-aineet on parhaita mahdollisia ja kaikki on hyvin tarkkaan harkittua. Tähän pizzapohjaan tarvitaan laadukkaita 00 pizzajauhoja, 24 grammaa suolaa, hiivaa sekä vettä. Kun ollaan valmistettu pizzapohja, lähdetään tekemään herkullista tomaattikastiketta ja siihen tarvitaan tölkkitomaatteja, oliiviöljyä, yrttejä, ananasmehua sekä suolaa ja pippuria. Täytteenä meillä on laadukasta mozzarella-raastetta sekä buffalo-mozzarellaa, tuoreita tomaatteja, kalamata-oliiveja ja taas kerran yrttejä. Napolilainen pizza ei valmistu ihan hetkessä. Pizzapohjaa kohotetaan 20 tuntia yhteensä, eli suosittelen aloittamaan tämän projektin edellisenä iltana. Tehdään taikina, laitetaan se kansi tai tiiviiseen muoviastian kansi päälle yön yli huoneen lämpöön. Aamulla tehdään 4 palloa ja taas kohotetaan saman verran. Ja illalla päästään sitten itse asiaan. Minä olen tietenkin tässä nyt tehnyt tämän etukäteen, jotta saadaan tämä jakso kuvattua, mutta lähdetään liikkeelle meidän pizzapohjasta. Kaadetaan vettä ja sitten puolikas hiiva. Ja tässä onkin tärkeää, että suolaa ei laiteta heti alkuunsa hiivan kanssa, koska suola tappaa hiivan. Eli laitetaan ensin veden sekaan hiiva, osa jauhoista, siitä se saa sokeria ja energiaa ja sitten vasta lisätään suola ja loput jauhoista. Nyt kun ollaan laitettu meidän koneeseen vesi sekä hiiva, niin lisätään sinne seuraavaksi sitten vähän jauhoja, jotta se hiiva saa siitä sokeria ja energiaa ja lähtee käymään. Sen jälkeen voidaan lisätä suola sekä pikkuhiljaa loput jauhoista. Nyt ollaan saatu sekoitettua tuonne hiiva, jauhot, vesi. On saanut sen energiansa siitä, niin voi laittaa vähän reilummin jauhoja sekä tämä suola. Ja moni nyt varmasti kyseenalaistaa tämän suolan määrän, mutta kyllä 24 grammaa. Jauhoja on 750 grammaa, ohje näkyy sieltä alhaalta, niin näette sen. Mutta 24 grammaa merisuolaa ja pizza, taikina ja pohja, jos ei siinä ole tarpeeksi suolaa, niin se vie maun kaikelta muulta. Eli ihan vaan rohkeasti sinne. Ja kannattaa punnita nämä kaikki oikeasti tarkkaan, niin kuin siellä ohjeessa lukee, koska se lopputulos on aivan täydellinen. Eli grammalleen oikein, kun laitatte veden, jauhot ja sitten tuon suolan, niin siitä tulee se. Jauhoja lisätään pikkuhiljaa. Ei kannata kaikkea laittaa sinne. Nyt kun meillä on meidän pizzataikina, pizzapohja valmistettu, niin se annetaan vielä pyöreä 15 minuuttia koneessa, jotta siihen saadaan tarvittava sitko. Sen jälkeen laitat sen kannelliseen rasiaan tai johonkin pussiin, jossa se ei pääse kuivumaan ja pääsee yön yli kohoamaan. Ja optimaali lämpö tälle on 21 astetta, eli jos on ihan tosi lämmin kesäpäivä, niin kannattaa laittaa vähän viileämpään paikkaan. Seuraavaksi valmistetaan pizzalle kastike. Ja pizzakastikkeeseen me tarvitaan tomaattia tölkissä. Nämä on luomutomaatteja, niin kuin puhuttiin, että parhaat mahdolliset raaka-aineet. Ja laitetaan vähän myöskin tomaattipyrettä. Käytetään siihen valkosipulia, oliiviöljyä, suolaa, pippuria, tuoreita yrttejä. Ja sitten vielä ananasmehua, joka on minun oma tällainen twisti, mutta se kaipaa vähän makeutta minun mielestä. Ja nyt kun puhuttiin napolilaisesta pizzasta, niin kyllä pohja on hyvin perinteinen, mutta tämä soosi on kyllä sitten ihan meikäläisen omaa reseptiikkaa. Ja tomaatithan täällä tölkissä on tosiaan aika isoja, sen on kuoret pois, niin laitetaan tuohon mortteliin. Voi myös haarukalla tai käsipuristella, mutta älä laita yleiskoneeseen, koska se muuttaa sitä rakennetta tosi paljon. Lisätään tänne nyt oliiviöljyn jälkeen suolaa. Ja tässäkin täytyy olla makua tässä meidän kastikkeessa, eli maistelkaa sitä välillä, että on varmasti tarpeeksi sitä suolaa ja makua. Koska taas kerran, jos meillä on mauttomat
kastikkeet ja pizzapohjat, niin siitä ei sitten saada sitä autenttista napolilaista pizzakokemusta. Sitten tänne tämä ananasmehu. Niin kuin näkyy, niin nämä palat on aika tämmöisiä chunkkeja. Laitetaan vähän pienemmäksi, mutta se on myös se ajatus tässä. Se ei ole semmoinen aivan sileä. Ihanaa. Sitten maistetaan välillä. Tarvii lisää suolaa. Vähän tätä ananasmehua lisää. Sitten tietenkin yrttejä. Itse tykkään käyttää basilikaa, mutta voitte lisätä persiljaa, timjamia, miksei vaikka korianteria. Tärkeintä on, että tehdään tuoreista yrteistä. Vieläkin lisää suolaa. Ja lisätään myös vähän pippuria. Jes, nyt on hyvä. Sieltä tulee aika mukavasti se valkosipuli. Ananasmehu ei maistu suoraan, mutta semmoisen hyvän makeuden tuo tuohon. Ja sitten siellä on sitä suolaa ja pippuria, tuoreita yrttejä. Yksinkertainen, mutta kun se tehdään loistavista raaka-aineista, niin tosi herkullinen. Seuraavasti päästäänkin sitten täyttämään meidän pizzoja. Mähän oon yön yli jo kohottanut, aamulla tehnyt pallot niistä. Ja siinä napolilaisen pizzan pyörittämisessä niin siinä on täysin eri tyyli, mitä normaalissa tai perinteisessä pizzassa. Että sitä lähdetään vähän niin kuin painamaan ja siirtämään ilmaa sinne niin kuin reunoihin. Ja sitten reunat on paksut ja sinne tulee semmoisia oikein isoja kuplia. Niin seuraavaksi katsotaan, että miten pyöritetään tämmöinen klassinen napolilainen pizza. Ennen kuin mä otan tuon pizzapohjan käsittelyyn, niin on hyvä pilkkoa nämä meidän raaka-aineet valmiiksi, jotta se kasaaminen on sitten tehokasta ja nopeaa. Eli mulla oli siis kalamata oliveja täällä kivettömiä. Niin leikataan, tullaan pitkittäin halki. Muutama kappale. Napolilaisessa pizzassahan oli se idea, että täytteet on minimalistiset. Eli sinne ei ihan hirveästi laiteta tavaraa. Muutama tomaatti. Ja sitten on tätä buffalo mozzarellaa, minkä voisi myös repiä, mutta leikataan nyt kätevästi tuommoisiksi palloiksi. Sitten päästään itse asiaan, eli pizzan tekemiseen tai täyttämiseen tai pohjan muovaamiseen. Kuivatkaa hyvin teidän taso, siihen tulee sitten vähän jauhoja päälle. Jos teillä ei vielä ole uuni lämpimänä, nyt on viimeistään hyvä aika laittaa se päälle. Niin kuumalle kuin teidän uuni menee, olkoon se 300 tai mulla 230 astetta ja kiertoilma päälle. Jos teillä on pizzakivi, niin laittakaa sekin sinne uuniin valmiiksi. Alkuperäisessä napolilaisessa tai alkuperäinen napolilainen pizzahan paistaan yli 400 asteessa yhden minuutin ajan, mutta meidän kotiuuneissa niin mä luulen, että se on 4-5 minuuttia. Täällä on meidän yön yli kohonneet pizzapohjat. Ja sitten vielä erikseen palloiksi pyöritelty. Ja nyt kun te teette sen, me ollaan tehty pizzapohja, se menee sinne yön yli kohoamaan. Sitten jaatte sen neljään osaan ja teette tiukkoja palloja, aivan niin kuin tekisitte pullataikinasta tai pullapalloja. Ja sitten ne kohoaa tällä tavalla tässä pellillä. Laittakaa jotakin märkää siihen päälle, suojatkaa se hyvin, koska jos tähän pinnalle tulee semmoinen kuivakorppu, niin sitä on hankala käsitellä. Tämä on nyt aivan täydellinen. Pitkän kohotuksen myötä tulee myös ihan loistava maku siihen pohjaan. Varmaan moni tietää, jos on maistanut vaikka juurileipää, hapanleipää vastaavaa, niin tässä on ehkä sama vivahde. Otan täältä nyt yhden pallon käsittelyyn. Tarkoitus on lähteä painelemaan täältä keskeltä pohjaa ohueksi ja
painellaan kohti reunoja. Eli ei missään vaiheessa liiskata niitä reunoja. Liiskata. Ja sitten kattokaa, että siellä on tarpeeksi pizzajauhoja alla, jotta se ei jää teidän pöytään kiinni. Näin lähdetään sitten venyttämään tätä. Tässä voi olla sitten ihan perusjauhotkin alla, että ei tarvii enää olla sitä pizzajauhoa. Kylläpä levittäytyy kauniisti. Hyvän sitkon takia niin tätä pystyy tällä tavalla ihan siis venyttelemään. Venyttämään. Pizzaa venyttelemään. Mutta joo, eli nytten meillä on pohja valmis, on niin läpikuultava, että täältä näkee siis melkein läpi. Nyt kun meidän pizzapohja on muotoiltu, niin se kannattaa tässä vaiheessa laittaa joko pellille tai sinne pizzalapiolle, koska täytteiden kanssa se on todella vaikea siirtää. Eli ollaan muotoiltu pizza ja sitten siihen pizzalapiolle. Sen jälkeen täytteen päälle ja uuniin. Laittakaa pizzalapiolle myöskin jauhoja. Ja voitte myös vähän testata tällä, että liikkuuko se. Se on tärkeää, että se liikkuu. Sitten tätä harmittaa, kun se leviää tuonne pitkin uunia. Lähdetään tietenkin täyttämään niin, että tomaattikastiketta, sitten juustoa ja sitten vasta loput täytteistä. Aina niin, että ensin kastike, juusto ja sitten täytteet. Reunoille ei laiteta kastiketta, kun me halutaan, että se kohoaa kauniisti sieltä. Juuston kanssa ollaan myös suht varovaisia, ettei tule liikaa, koska meille tulee myös tuota toista juustoa. Tää mozzarellaa. Buffalo mozzarellaa. Noin. Tomaatit kannattaa laittaa leikkuupinta ylöspäin. Sitten oliiveja. Nyt meidän pizza on valmis ja seuraavaksi se onkin sitten menossa tuonne uuniin. Ja uuni on 230 asteinen tai niin täysillä kuin teillä sen saa ja se on siellä noin 4-5 minuuttia. Viimeistellään meidän pizza tuoreella basilikalla sekä italialaisella oliiviöljyllä. Täydellinen reuna, kohonnut hyvin, juusto sulanut. Italialaiset käyttää aina oliiviöljyä kaikissa. Noin. Sitten vaan leikataan tää 4 osaan ja päästään syömään. Kyllähän tätä onkin odotettu, kun ensin on kohotettu 20 tuntia ja tehty kaikki alusta lähtien itse. Noin. Yes. Me ollaan nytten tehty napolilainen pizza alusta lähtien itse. Ollaan aloitettu se edellisenä päivänä valmistamalla pizzapohja, kohotettu sitä 20 tuntia yhteensä, tehty itse siihen pizzakastike sekä sitten paistettu vielä se kuumassa uunissa. Kannattaa laittaa tosiaan uuni niin kuumaksi kuin vain saatte sen suinkin ja pizza laitetaan sinne paistumaan noin 4-5 minuutiksi, mutta älä ole sen kellon kanssa niin tarkka, vaan ennemminkin katso, että miltä se pizza näyttää. Pizzan reunan kuuluu kohota, siihen pitää tulla vähän väriä, juusto tietenkin sulaa ja kun siinä on kaunis väri, niin sitten vaan pizza ulos ja suoraan pöytään ja syömään. Näyttää todella hyvältä, tosi herkulliselta, en malta odottaa, että päästään maistamaan sitä. Jos sä haluat kokeilla tätä, niin tämähän löytyy reseptit sitten sieltä teksteistä, että miten tämän voit valmistaa itse kotona. Tai ohjeen tietenkin katso täältä videolta, mutta sitten reseptin ja tarkat määrät sieltä kirjoituksesta kautta tekstistä. Muista, että jos sä tykkäsit tästä videosta, anna sille peukkuu ylös, peukkuu alas, kommentoi. Onko sulla joku vinkki mulle vaikka pizzan valmistamisessa tai mikä on sun mielestä paras täyte pizzaa, mitä sä et ikinä laittaisi pizzaa, mitä tahansa, kommentoi. Jos sä tykkäsit tästä tosi paljon, niin tilaa tää kanava, koska tästä eteenpäin kerran viikossa meiltä tulee uusi jakso. Tehdään klassikkoannoksia, herkullisia ruokia parhaista mahdollisista raaka-aineista. Kiva kun seurasit, kiva kun katsoit. Nähdään taas ensi kerralla.